takia meillä on tulee. No niin. Kyllä siellä liukasta vaan on. Joka pitkälle kerralla. Joo, sieltä kyllä tulee nyt takaa. Oho! Jaha! Minne se lähti? Pääseekö sieltä radalle takaisin? Ei! Anteeksi nyt tämä nauru. Toki tässä Räikkönen menettää asemia ja se on murheellista, mutta olihan koomisen näköinen tilanne. Kimi lähti tuonne vanhalle radalle ja luuli, että sieltä pääsee tuonne vikamutkaan oikaiseen, mutta ei päässytkään. Oho! Ja nyt nurmikon läpi takaisin radalle.